Morjens! Pakkaan tässä. Tein tässä helikopterille kuljetuslaatikko. Helikopterihan on tämä Symä-merkkinen ilmakuvauskopteri. Tämä pitää nyt saada tehdä tosta laatikko sille. Mutta no niin saatana on paksuja taittaa nää reunasit. Mitähän helvetissä on? Teen noi päädyt. Tuo on kyllä lisää pahvia. Jos leikkaa sitä on päädyt kokonaan pois ja laittaa sitten sopivan suikaleen tuohon päälle ja teipillä kasaa. Kun toi ei taida taittua oikein hyvin. Toi pahvi. No, tässä on koko ilta aikaa miettiä. Ei muuta kuin katsellaan kopterilaatikkoa ja menoksi maailmalle. Morjens!